Siis ei vitsi oikeesti. Mä oon sanonut kannassaan asia siitä, että mä nipotan mukaan. Mut enhän mä nipota yhtään. Vai nipotaks mä? Siis oikeesti. No joo. Siis mitä mä voin muka sun mielestä nipottaa? Kaikki on lähettänyt, että mä en nipota just. Mut sitten oikeesti, sit joskus sanoo, että mä nipotan, mut enhän mä nipota. Vaikka mä puhun nopeasti, niin ei sitä tarkoita, että mä nipotan. Vai nipotaks mä? No joo. En mä voi nipottaa, koska just sä sanoit, että mä en nipota. No joo, tarkoittaa just sitä, että en mä nipota. Jos sä sanoit, no joo, niin se tarkoittaa, että mä en nipota vai mitä? No joo. Niin, just tätä mä tarkoitan, kun mä en nipota, siis oikeesti. Oikeesti. Teidän pitää oikeesti, siis oikeesti. Teidän pitää pistää nyt oikeesti sinne kommentteihin, että mä en nipota. Siis oikeesti, teidän pitää pistää sinne, että mä en nipota. No joo. Siis sä nipetat niin hirveästi.